vähän isompaa puuta. Siinä on työsuojelun Niko kohillansa tässä. Tää on työsuojelu, niin työtehoseura. Ja tämä taitaa olla. Pysäytäpä sen malliksi, niin otetaan kuvaa sitä terästä. Onko siinä virtakytkin? Siinä on niinku tommonen hipaisukosketin siinä. Joo, tää hipaisukosketin on tässä. Tää on eri amate. Kohta auki. On kyllä näppärää käyttää. Sitä pystyy vielä tätä niinku muutaman puun paukuttaa tässä vielä. Ja tästä jäähytellessä. Eikö oo vehe?